Arvoisat valmistuvat opiskelijat ja valmistuvien opiskelijoiden omaiset sekä muut tätä valmistumisjuhlaa seuraavat. Bio- ja ympäristötieteellisestä tiedekunnasta on valmistunut lukuvuoden 2019-20 ja syksyn 20 aikana yli 200 kandia, yli 200 maisteria ja yli 100 tohtoria. Yliopistotutkinnon suorittaminen on suuri saavutus ja sitä pitää juhlia. Bio- ja ympäristötieteellinen tiedekunta on vasta 17 vuotta vanha, eikä tiedekuntaan ole ehtinyt muodostua perinnettä valmistujaisjuhlasta. Jonkin aikaa tätä kokeiltiin, mutta syystä tai toisesta perinne ei silloin lähtenyt käyntiin. Nyt on aika käynnistää tämä joissain muissa tiedekunnissa vankka, vanha perinne uudestaan myös meidän tiedekunnassamme. Nyt koronatilanteen aikana tietysti vastuullisesti etäyhteyksiä käyttäen. Tässä yhteydessä muistuu mieleeni lukion historian opettajani, joka silloin meille silloisille abiturienteille joskus kauan sitten 70-luvun lopulla vertaili ylioppilaksitulon juhlintaa ja ammatillisen koulutuksen päättäneiden juhlintaa siihen, kuinka yliopistosta valmistutaan. Täytetään lomake tiedekunnan kansliassa ja käydään myöhemmin, joskus ajan kuluttua, jonkin ajan kuluttua hakemassa tutkintotodistus vahtimestarilta tai kanslian henkilökunnalta. Tai sitten odotetaan postin tuovan tutkintotodistus sitten joskus kotiin, ilman mitään sen suurempaa juhlintaa.
Hänen pointtinsa oli, että vaikka yliopistosta valmistuminen on huomattavasti merkittävämpi tulevan elämän kannalta ja on vaatinut enemmän työtä kuin ylioppilaaksi valmistuminen, ylioppilasjuhlinta on aivan eri mittakaavassa kuin maisteriksi valmistumisen juhlinta oli silloin ja on yhä nykyäänkin. Ehkäpä tuossa ylioppilaaksi valmistumisessa ja yliopistosta valmistumisessa juhlitaankin aivan eri asioita. Toisessa yhden elämänvaiheen, koulun loppumista. Toisessa taas, niin mitä? Loppuelämän alkua pitkän opiskelun päättymisen jälkeen ja työelämään siirtymistä? Vai opiskeluelämän loppua? Vai mitä? Tohtorin tutkintoon liittyvää väitöstilaisuutta ja karonkaa lukuun ottamatta yleensä ilman mitään sen suurempia seremonioita. Kun tämä se suomalainen tapa suhtautua yliopistotutkintoon, yhteen elämän suurista saavutuksista. Eikö yliopistotutkinnon valmistumista pitäisi juhlia aivan samalla tavalla kuin muitakin suuria saavutuksia? Sillä sitä yliopistotutkinnon suorittaminen todella on. Ja siksi me olemme tässä tänään tätä juhlistamassa. Saavutustanne, arvoisat bio- ja ympäristötieteellisestä tiedekunnasta valmistuneet kandit, maisterit ja tohtorit. Toisenlaisen perspektiivin yliopistosta valmistumiseen ja sen juhlintaan olemme kaikki nähneet amerikkalaisissa elokuvissa, joissa valmistujaisjuhlassa yksi toisensa jälkeen opiskelijat kiipeävät lavalle hakemaan todistuksensa ja viimeisen saatua todistuksensa valmistuneet heittävät hattunsa ilmaan, suuren huudon saattamana. Tämä seremonia tapahtuu myös yliopistoissa, joissa yliopiston kaapuun pukeutuneet kandin tutkinnosta tohtorin tutkintoon saakka suorittaneet yksi kerrallaan saavat tutkintotodistuksensa, kerran tai kaksi kertaa vuodessa, jolloin pidetään seremonia, joka meillä on tänään. Ehkä meillä Suomessa ei koskaan mennä vastaavaan, jossa suuri osa valmistuneista on paikalla ja yliopistolta pitää erikseen pyytää tutkintotodistus postitse, jos tähän seremoniaan ei pääse. Onhan toki kulttuureissamme ja yhteiskunnissamme muitakin eroja, eli suomalaisina juhlikaamme kuten Suomessa juhlitaan ja olkaamme ylpeitä saavutuksestanne, yliopistotutkinnosta, suomalaisella tavalla. Yhteiskunta ja sen koulutustarpeet muuttuvat ajan mittaan. Samoin muuttuvat yliopistotutkintojen sisältö ja rakenne. Helsingin yliopistossa siirryttiin niin sanottuun Bolognan sopimuksen mukaiseen 3+2 tutkintojärjestelmään erillisine kandi- ja maisteriohjelmineen 2017, jolloin koulutusohjelmien rakenne ja opintosisältö muuttuivat merkittävästi. Näissä koulutusohjelmissa suoritetaan kandin tutkinto ja maisterin tutkinto erikseen omissa koulutusohjelmissaan. Aikaisemmin voimassa olleiden tutkintovaatimusten mukaisten opintojen siirtymäaika loppuu tämän vuoden lopussa. Moni, vanha, siis lainausmerkeissä, edellisen tutkintorakenteen mukaan aloittanut opiskelija on tehnyt valtavasti työtä valmistuakseen nyt. Vanhoja graduaineistoja on kaivettu esille ja analysoitu loppuun. Viimeistelyä tarvitsevat väitöskirjat on tehty ja puuttuvia kursseja ja tenttejä on suoritettu. Erittäin huomattava määrä. Tämä opintojen loppuun vieminen on ollut suuri ponnistus useille nyt valmistuville, joista moni on tehnyt tämän jo työelämässä ollessaan töiden ja muiden velvollisuuksien ohessa. Tämä on saavutus, jota pitää arvostaa. Siirtymäkauden päättyminen tarkoittaa myös sitä, että nyt on valmistumassa ja valmistunut ennätyksellisen korkea määrä maistereita, sekä uusien että vanhojen vaatimusten mukaan. Ei ainoastaan meidän bio- ja ympäristötieteellisessä tiedekunnassa, vaan kaikissa tiedekunnissa. Ja erityiset onnittelut kaikille teille tästä suorituksesta. The new degree program structure with separate bachelor's and master's degrees has also meant a profound change in the student body, especially in the master's and doctoral programs. All teaching in the master's programs in the faculty is currently in English, and a significant number of students in these programs have international background,
and have especially decided to choose our master's and doctoral programs at the University of Helsinki for their studies. This reflects the fast change in the global education system, where prospective students select the place for their education in increasing numbers outside their home countries. We congratulate also you who have come to Helsinki from all around the world to study and have now finished your studies in the faculty. Lopuksi vielä uudestaan lämpimät onnittelut kaikille valmistuneille kandeille, maistereille ja tohtoreille, teidän saavutuksastenne ja suoritetusta tutkinnosta, ja tietysti myös kaikkien valmistuneiden omaisille. Nyt te olette saaneet muodollisen pätevyyden, eli tutkinnon, yliopistolaissa ylevästi sanotun mukaisesti, palvelemaan isänmaata ja ihmiskuntaa. Olen myös varma, että opiskeluaikanne Helsingin yliopistossa jää lähtemättömänä mieleenne, ja tulevaisuudessa yliopiston alumnina myös muistatte opinahjonne ja käytätte hyväksenne sen tarjoamaa jatkuvan oppimisen mahdollisuutta ja mahdollisesti myös osallistutte itse alumnitoimintaan. Siis vielä kerran, suuret onnittelut teille kaikille saavutuksestanne. Arvoisa dekaani, hyvä yliopistoyhteisö, valmistuneet kandit, maisterit ja tohtorit. On suuri kunnia saada puhua teille ja ennen kaikkea onnitella jokaista opiskelijakollegaa, joka on reilun vuoden sisällä valmistunut. Suuri työ on tehty ja on aika juhlia, siten miten se näin aikoina on mahdollista. Ja olla ennen kaikkea ylpeä suorituksestaan ja itsestään. Olen itse nyt joulukuussa valmistunut filosofian maisteriksi, pääaineenani meribiologia. Jokaisen tie tähän päivään on ollut omanlaisensa. Jokaisen opintopolku on juuri hänen näköisensä. Osa on tullut opiskelemaan suoraan lukiosta, osa kiertotien kautta. Osalla on mennyt opinnoissa kauemmin, osa on valmistunut alle tavoiteajan. En itse ole kulkenut suorinta reittiä kohti valmistumista. Jo fuksina olin erittäin aktiivinen ainejärjestössäni MyRY:ssä. Opintomatka Tšernobyliin, perinteiset pikkujoulut Karkkilassa ja vuosittainen vapun kotiviinikilpailu ovat jääneet mieleen rakkaina muistoin ainejärjestöajoista. Opintojen parasta antia olivat kenttäkurssit, sillä silloin pääsi sukeltamaan opinnoissa pintaa syvemmälle, kirjaimellisesti. Itselleni käytännön tekemisen kautta oppiminen on ollut helpompaa kuin pänttääminen, joten opinnot Väärminen rannoilla, Lammin niityillä tai Hyytiällä metsissä olivat mieluisia. Tärkeimpänä olivat kuitenkin ne kaikki ystävät, jotka Viikistä sain. Viikkiläisyys onkin ollut suuri osa omaa identiteettiäni. Viikissä oli opinnot, ystävät ja koti. Jos joku kysyi, missä opiskelin, vastasin melkein aina, että Viikissä. Helsingin yliopisto tuntui kaupallisemmalta, kunnes opiskelijapolitiikka vei mennessään. Kun tulin valituksi Helsingin yliopiston ylioppilaskunnan hallitukseen, tieni vei uudelle ylioppilastalolle keskustakampukselle. Tutustuin uusiin ihmisiin eri tieteen aloilta, pääsin muun muassa lakittamaan mantan ja tapasin ylioppilaskuntatoiminnassa nykyisen puolisoni. Minulla oli palava halu vaikuttaa siihen, mihin suuntaan Helsingin yliopisto on menossa. Halusin, että opiskelijoiden ääni kuuluu kirkkaana yliopistoyhteisössä. Ja se saikin minut lopulta ajamaan opiskelijoiden asiaa aina Helsingin yliopiston hallitukseen asti. Olen ollut mukana tekemässä vaikeita päätöksiä koulutusleikkausten jälkeen. Valinnut yliopistollemme uuden rehtorin ja päässyt istumaan pöydissä, joiden ääreen en fuksina edes osannut unelmoida päätyväni. Olen ollut etuoikeutettu, että olen saanut oppia merkityksellisiä työelämätaitoja myös perinteisen opiskelun ulkopuolella. Aktiivisuus vaikuttajana yliopistolla ja opiskelijapolitiikassa on antanut minulle todella paljon, mutta myös tarjonnut mahdollisuuksia, joiden takia opinnot jäivät hetkeksi sivuun. Siirryin työelämään ja sain lapsen. Elämä vei mennessään. Mutta samalla minua painoi se, että en ollut kaikkien näiden vuosien jälkeen vielä valmistunut. Hävetti. Ja tuskin kehtasin sanoa asiaa edes ääneen. Tuntui kuin olisin elämässä jotenkin myöhässä
ja nurinkurisesti tästä syystä opintojen pariin palaaminen tuntui vaikealta. Vuoden 2020 alussa keräsin rohkeuteni ja palasin täysipäiväiseksi opiskelijaksi. Se tuntui pelottavalta, mutta samalla olin todella innoissani. Tauon jälkeen opiskelu maistui aivan eri tavalla. Suunnitelmissani oli hieman erilainen viimeinen opiskeluvuosi, mutta niin taisi olla varmasti monella muullakin. Lopulta ehdin käydä Viikissä vain kerran, ennen kuin etäluennot ja etäteentit olivat arkeani. Keväällä tasapainoilimme puolisoni kanssa etätöiden, etäopiskelun ja taaperon hoitamisen kanssa. Kuuluin kuitenkin niihin onnekkaisiin, joille siirtymäajan jatkuminen joulukuuhun asti antoi mahdollisuuden saada opinnot kuitenkin suoritettua ajallaan. Koronan tuomista haasteista huolimatta palautin graduni, suoritin viimeiset tenttini ja nyt olen filosofian maisteri. Jokaisen tie tähän päivään on ollut omanlaisensa. Tämä on ollut minun tieni ja sinun on ollut sinun. Yksi on kuitenkin varmaa. Me kaikki olemme juuri siinä, missä meidän kuuluukin elämässämme olla. Helsingin yliopiston arvot, totuus, sivistys, vapaus ja yhteisöllisyys kuvaavat myös kaikkea sitä, mitä olemme yliopistolta saaneet. Osaamme pohtia asioita kriittisesti ja etsiä uutta tietoa. Pyrimme avarakatseisuuteen ja akateeminen vapaus on opettanut meille oman työn johtamista. Ilman yliopistoyhteisöä ei olisi yliopistoa, joten polkua valmistumiseen ei ole tarvinnut kulkea täysin yksin. Bio- ja ympäristötieteistä valmistuneena meillä on avaimet kohdata haasteita globaalin pandemian ehkäisemisestä, ilmastonmuutoksen ja luontokadon torjuntaan. Me olemme muuttuvan ympäristön asiantuntijoita, liittyy alamme sitten esimerkiksi ympäristöongelmien ratkaisemiseen, lääke- tai elintarviketeollisuuteen tai luonnonvarojen kestävään käyttöön. Meillä on osaamista muuttaa maailmaa. Vastavalmistuneena voi olla myös kaikkea muuta kuin valmis. Mielemme voi saada meidät epäilemään, olemmeko oikeutetusti siellä, mihin olemme onnistuneet pääsemään. Olemmeko huijanneet itsellemme unelmien työpaikan tai mahdollisuuden esimerkiksi osallistua kansainväliseen huippukonferenssiin? Emme. Me olemme päteviä. Meillä on edelleen oikeus oppia ja kehittyä. Me olemme ansainneet paikkamme. Ja sen toivon, että muistatte, kun tästä lähdette. On ilo ja kunnia vielä kerran onnitella teistä jokaista valmistumisen johdosta ja toivottaa hyvää joulua ja mahdollisuuksien täyttämää uutta vuotta. Kaikutoon nyt laulumaamme, niin kuin ukko jyrisee, edespäin nyt astukaamme, sydän lämmin sykkäinee. Laulustaamme voimaa saaseen, laulu syömme naukaisee. Siis nyt käsikäissäteemme, laulain vaan kalliin, veri henki Suomelle. Terve maamme rakkahin, vere antain Suomellemme. Teemme veljet vaan kalliin. Siis nyt käsikäissä teemme, laulain vaan kalliin. Veri henki Suomelle. Terve maamme rakkahin, veren antain Suomellemme. Teemme veljet vaan kalliin. Gut nicht im Wasser quälle, ihr lustigen Geselle. Gut lieber in den Wein, die Wasser ist betrüglich, die Nosa sind vergnüglich. Gut lieber in den Wein, gut lieber in den Wein, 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 in den
liberinden vain, guts liberinden vain, guts liberinden vain. Vaan viinipikariin, vain viinipikariin. Ei vesi voida luota, mut viiniriemun tuottaa. Siksi tirkistämme niin, vain viinipikariin. Pikariin, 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 vain viinipikariin. Pikariin, pikariin, vain viinipikariin. Vain viinipikariin, vain viinipikariin, vain viinipikariin. Pikariin, pikariin, pikariin. Ja ette taas.